poikani. Olet niin kätevä käsistäsi. Mitä sä teet täällä? Minusta meidän pitäisi puhua. Niin pitäis. Sinun on parasta istua alas. Istutaan. Tiedätkö, minä en ole aina ollut tällainen. Ai niin. Minullakin on nuoruus. Olen ollut kuin sinä, täynnä elämää, täynnä pulppuavaa intoa uusia asioita kohtaan. Minä matkustelin, minä koin, minä näin. Kulttuureja, ihmisiä, klubeja, elämää. Ai, se oli ihanaa. Ja tiedätkö, Berliini, sydämeni kaupunki. Minä nautin yöt, minä tanssin päivät ja minä tanssin yöt. Minä en nukkunut, en syönyt. Juovuin kaikesta, mitä oli ympärilläni. Ja eräänä yönä Bergheimin klubialueella. Sieltä se tuli kaikkien ihmismassan keskeltä. Tuo violettisilinterinen, upea, komea mies. Se oli ihanaa. Se oli intohimoa. Se oli suurta rakkautta. Ja sen seurauksena synnyit sinä, rakkaani. Sinulla on kuin isäsi silmät. Mutta nyt olen tällainen, koska kuvioon tuli raha. No mutta, jos pakkasherra kerran on isäni, haluan kuitenkin oppia tuntemaan hänet. Media.